Joo. Kiitoksia Tapio ja kiitoksia Flexens ja Bernd ja Tuukka, että ollaan päästy mukaan tänne ja yritän olla myöskin tässä lyhyt ja ytimekäs tässä esityksessä, niin mulla on vielä Tapiolta tarjous, josta ei voinut kieltäytyä, hän vaihtaa näitä slaideja, niin tässä pääsee vielä helpolla. Eli Huippuenergia Oy, lyhyesti tässä myös siitä mainospuhe, niin ollaan ESEN, eli Etelä-Savon Energia Oy:n tai Etelä-Savon Energiakonsernin omistama tämmöinen teknologia-startuppi-tyyppinen yritys, oltu nyt omillamme omana yksikkönä tai osakeyhtiönä nyt 1,5 vuotta, mutta tämä tuotekehitys on jatkunut jo muutamia vuosia tuolla Etelä-Savon Energian konsernin alaisuudessa. Ja mä kerron nyt tässä lyhyesti tämmöisestä Smartahem Åland-hankkeesta, joka on niin kuin osa hanke sitten täällä monien, niin kuin tuossa Bernd esitti näitä monia hienoja hankkeita, mitä tähän Flexensin ekosysteemiin kuuluu. Otetaan seuraa. Eli me ollaan kehitetty tosiaan tässä vuosien aikana rauta ja softa, ja tässä on lyhyesti näitä tuotteita tästä laitteesta. Tämä on meidän ydin tässä hankkeessa nytten, ja me keskitytään nyt tässä ihan nopeasti tähän Foremica Home-tuotteeseen, eli nämä kohteet, jotka on tähän hankkeeseen nyt Smartahem ihan sananmukaisestikin, niin ne on omakotitalokohteita, ja voidaan katsoa sitten, ja voin keskustella teidän kanssa sitten jälkeenpäin sitten näistä muista tuotteista ja niiden ominaisuuksista, mutta otetaan tosissaan toi seuraava sivu, niin mennään eteenpäin. Eli lyhyesti tämä hanke on, tai hankkeen tavoite on ollut kerätä dataa, analysoida se, ja tämä on osa tämmöistä kysyntäjoustosuunnitelmaa, eli otetaan selvää tämän hankkeen myötä, minkälainen on omakotitalon joustopotentiaali, ja tähän hankkeeseen nyt ihan tarkkaan määrään, mä en tällä hetkellä tiedä, kuinka paljon niitä taloja loppujen lopuksi oli, mutta 20-30 on ollut alusta alkaen semmoinen luku, työluku, jota on pidetty mukana. Ja Landskapsregering Åland tukee kotitalouksia 50%, maksaa 1000 euroa tämän laitehankinnan ja asennuksen tekoon. Ja tässä niin kuin päätoimija tässä hankkeessa on tietysti maakuntahallinto Flexens Oy ja me ja sitten kaksi muuta laitetarjoajaa, paikallinen Homie ja Optivatti. Seuraava. Eli lähtökohtana tässä oli niin, että omakotitaloasukas voi hakea tähän kampanjaan mukaan. Mulla ei ole tässä nyt enää sitä linkkiä tarjolla, joka oli silloin, julkistettiin kampanja paikallisesti, ja siellä oli mainoksia lehdissä, radiossa, muualla ja sitten somessa, ja siellä haettiin näitä omakotitalouksia tähän mukaan. Asiakkaalla oli oltava ohjattavaa kuormaa riittävästi, plus sitten jokin näistä, eli aurinkosähkövoimala, sähköauto tai ladattava hybridi, pörssisähkösopimus, tai ainakin sitten ajatus, että tämän hankkeen mukana nyt otettaisiin joku näistä. Eli meillä olisi sitten mahdollisuutta tämmöiseen laskennalliseen joustopotentiaaliin ja säästöpotentiaaliin näissä kohteissa. Seuraava. Ja kampanjassa tehtiin vähän mainontaa, markkinointia siellä paikallisesti, ja tämä oli silleen meillekin mielenkiintoinen ja haastava, koska me jouduttiin toki tietysti sitten kääntämään kaikki meidän niin kuin materiaalit ruotsin kielelle, koska tähän asti olemme toimineet vain Suomen maaperällä pääasiassa, tai Suomen maaperähän tietysti toimitaan vielä Ahvenanmaallakin, mutta siis kieli vaihtui, ja tästä saatiin kyllä arvokasta apua sitten myöskin Jim Hegblomilta tuolta Flexensin organisaatiosta, ja kun sitä markkinointia siellä tehtiin, niin sitten siellä kerrottiin siellä viestinnässä, että tämmöinen hanke on, mitä tämän hankkeen tavoitteet on, ja siellä ohjattiin sitten nämä kiinnostuneet sitten sivulle, jossa löytyy tämmöinen meidän osalta esimerkiksi tämmöinen lomake, jossa on niin kuin perustieton lomake, jossa kysyttiin tämän kohteen laitekantaa ja minkälaisia kuormia siellä tulee mahdollisesti ohjattavaksi. Seuraava. Ja sitten tämän ennakkotietolomakkeen pohjalta meillä tehtiin arvio sitten näiden laitteiden yhteensopivuudesta. Eli Foremicahan
pystyy tekemään esimerkiksi joustavaa kuormanohjausta noin 200 sähköauton latauslaitteeseen tällä hetkellä, mutta ei kaikkiin. Ja niissä on sitten tiettyjä teknisiä rajoituksia. Samoin on lämpöpumpuissa, samoin on vesivaraajissa, uima-altaan lämmittimissä, monissa laitteissa, joita tavallaan näissä kohteissa sitten on ja esiintyy. Eli sen lomakkeen pohjalta me tehtiin kuitenkin sitten aina asiakkaalle arvio tästä laitteen yhteensopivuudesta, karkea arvio siitä säästöpotentiaalista, mutta ei tietenkään voi ilmoittaa näitä tarkkoina euroina, vaan siitä, että miten tämä säästöpotentiaali aikaan saadaan. Ja meillä on siellä paikallinen kumppani IFSL, joka itse asiassa juuri nyt kun tässä tätä seminaaria käymme läpi, niin tänään on ehkä noin 15 minuuttia sitten laiva rantautunut sinne, ja siellä on meidän asentaja mukana, ja ensimmäiset 4 kappaletta Formicaa laitteita, ja nämä 4 ensimmäistä asennuskohdetta, asennukset alkaa tänään ja huomenna, ja tämä IFSL saa siinä samalla myös sitten meiltä asennuskoulutuksen. Seuraava. No, tässä tulee sitten ehkä se semmoinen niin kuin kääntöpuoli. Kaikkia kohteita ei voi tuottaa tähän mukaan. Joko siellä oli kulutus liian pientä, laitteet ehkä vanhanaikaisia, ei tämmöistä älykästä rajapintaa, taikka tavallaan sitä kautta ei semmoista niin kuin ohjauspotentiaalia tai ohjausmahdollisuutta lainkaan. Ja sitten tietysti niin toinen puoli tässä, että meillähän kasvaa tämä yhteensopivien laitteiden lista jatkuvasti. Kaikkia me ei olla vielä ehditty testaamaan, että siellä oli myös sitten jotain tämmöisiä laitteita lämpöpumppupuolella, joissa meillä ei ollut vielä kokemusta, eli me jouduttiin niin kuin tavallaan jättämään tässä kohtaa vielä auki, että emme pysty sanomaan, voimme tehdä tähän vielä testiä, mutta juuri nyt emme osaa sanoa sitä, että onko se mahdollista meidän ohjata. Ja näissä on sitten niin kuin aina myös laitekohtaisia eroja ja laitevalmistajakohtaisia eroja siinä, että kuinka mielellään he ylipäätään haluavat, että sinne joku kolmas osapuoli tulee niitä laitteita ohjaamaan. Mutta kuten sanottu, niin tuo lista kasvaa meillä jatkuvasti, ja siinä on tietysti paljon työmaata, koska laitteita on paljon, valmistajia on paljon, ja me halutaan tehdä mahdollisimman kattava systeemi tästä. Seuraava. Ja nyt tosiaan niin siellä näitä laitteita, joka tuossa kuvassakin näkyy, se on tuommoinen 6 pikasulakkeen moduulin kokoinen laite asennetaan pääkeskukseen, ja siinä on oma SIM-korttinsa, tietoturvallinen datayhteys, siirtää tieto-osiat kohteesta meidän serverille sieltä eteenpäin sitten mahdollisesti johonkin muillekin servereille tai palveluihin tulevaisuudessa, sit kun puhutaan näistä kysyntäjoustoratkaisuista. Ja tuossa laitteessa on meillä todella paljon älykkyyttä, se tekee paljon laskentaa siellä kohteessa, on hyvin nopea ja vastaa tulevaisuuden kysyntäjoustomarkkinoiden vaatimuksiin. Ja me myydään nämä laitteet nyt tähän hankkeeseen todellakin sillä maakuntahallituksen tuella, ja asiakkaille nämä laitetarjoukset ovat olleet nyt noin 1500-2000 välissä asennettuina kokonaishintana, ja siitä he saavat sitten maakuntahallitukselta avustuksena puolet, niin se on ollut kyllä tavallaan sille myös taloudellisesti aika houkutteleva, varsinkin just sellaisissa kohteissa, joissa päästään ihan kohtuulliseen ja isoihinkin vuosittaisiin säästöihin. Otetaan seuraava. Meillä kuuluu ylläpitosopimukseen ja palveluun myös applikaatio. Tällä hetkellä se on saatavana Android-versiona tuolta Google Play-kaupasta. 3 eri kielellä. Tehtiin ruotsikin nyt sitten sen takia, koska tämä hanke tuli ajankohtaiseksi, niin otettiin saman tien ruotsin kieli sinne mukaan. Ja Apple-versio meillä on tuosta nyt työn alla. Se on Applen käsissä nyt se homma, että kuinka nopeasti se etenee, että me oltaisiin kyllä siinä niin kuin valmiita etenemään nopeamminkin, mutta siellä tuntuu joskus asiat vähän kestävän. Ja tämä applikaatiolla pystyy tekemään seurantaa, se kertoo tulevia tunteja, se näyttää värikoodeilla, millä tunneilla sähkönkulutus on kohteessa isoa, se kertoo hyvin paljon informaatiota siitä liittymästä, latauksista ja niin edelleen. Ja siinä pystyy tekemään myös pieniä manuaalisia siirtoja, ohituksia sitten tarvittaessa.
Otetaan vielä seuraava. Ja tosissaan, niin kuin mainitsin tuossa, niin meillä on ensimmäiset toimitukset siellä todennäköisesti just kohta alkamassa, ensimmäinen asennus. Ja samalla sitten asennuskoulutus paikalliselle kumppanille, kunhan me saadaan nämä ensimmäiset kohteet nyt toimitettua, saadaan kunnolla myyntityö, asennustyö käyntiin, niin uskon, että myös Ahvenanmaalla sitten pystytään toimittamaan tulevaisuudessakin paremmin ja nopeammin. Tämä on ollut aika pitkä prosessi, me ollaan varmaan kohta vuoden verran jo näitä asioita suunniteltu, ja nyt ollaan vihdoin tässä kohtaa ja kampanjan toimitusvaiheessa. Ja tämä itse hankehan jatkuu sitten vielä ensi vuoteen asti, että siellä on sitten sitä datan mittausta, analysointia, ja sitten siellä kirjoitellaan ilmeisesti loppuraportteja. Näistä varmaan osaa Flexensin ihmiset sitten kertoa enemmän, kuinka tuon puolen sitten kanssa asia etenee. Tässä ei tainnut mulla oikeastaan muuta. Mä pidän tämän aika ytimekkään. Oliko vielä yksi slaidi sitten mahdollisesti? Yhteystiedot. Olkaa yhteydessä, jutellaan näistä asioista lisää. Saa kysyä toki tähänkin liittyen jälkeenpäinkin ja kerron mielelläni. Ja tämä oli nyt tämmöinen niin kuin enemmänkin sen kuluttaja-asiakkaan tulokulmasta katsottu tätä hanketta. Toki sitä olisi voinut katsoa myös sitten järjestelmätoimituksen tai laitteen teknisten ominaisuuksien kulmasta, mutta aika on sen verran lyhyt, että jätetään se nyt tähän näin. Vastaan mielelläni kysymyksiin nyt sitten. Kiitos. Kiitos Juha. Mä voisin kysyä sinulta tuosta, kun sä puhuit just tästä, että kenen näkökulmasta tätä katsotaan, niin onko se kuluttaja tai se kulutuskohde, niin asettaako se sinne niitä, tavallaan niin kuin niitä toiveitaan, että mitä hän haluaa ohjattava, vai mikä tässä on niin kuin se, kuka tai miten? Niin kuin, se määritellään, se määritellään siellä, se ensinnäkin se laitekanta määritellään siinä ennakkotietolomakkeessa, jossa kysytään, että minkälaista ohjattavaa laitekantaa siellä on. Sitten me tehdään siitä arvio, että kuinka paljon me pystytään sitä ohjaamaan, ja me voidaan kertoa sitten niin kuin tavallaan, että siis meidän tehdään joka kohteeseen, kun Foremica toimitetaan, laite toimitetaan, niin siihen tehdään tämmöinen konfigurointi, jossa kerrotaan sitten, että tämmöinen aurinkoinvertteri, tämmöinen vesivaraaja, ja lähtökohta on se, että säästetään asiakkaan euroja. Eli koska laitteessa on laitteessa on tuo internetyhteys tai SIM-kortti, jota kautta internetyhteys, sitten sinne tulee sähkön hintadata, niin sen unohdin mainita tuolla aikaisemmin, että kaikissa näissä kohteissa edellytetään myös sitä, että asiakkaalla on sähköistä spottisopimus. Eli pystytään silloin tekemään myöskin niin kuin joustavasti optimointia sähkön hinnan perusteella. Ja lähtökohta on tässä hankkeessa, että optimoidaan sen kustannussäästö edellä. Eli pyritään käyttämään sähköä silloin, kun se on halpaa, ja myydään silloin, kun se on kallista ja niin edelleen.